Okei. Koitetaan ensimmäinen. Otetaan yksi harjoitus vielä. Ja lähtee. Sitten käy eteenpäin ja sitten se pikkukoiva-asento. Sitten katsot mua. Hyökkäilet semmoinen siitä tuli. Sitten näytät mennään. Sitten katsot sinne päin. Hidasta kävelyä. Rauhallista köpöttelyä sinne päin. Siinä kohtaa sitten läpi. Tosta otetaan ton jälkeen vielä, että sä jatkat kävelyä eteenpäin sen pusun jälkeen. Joo. Se tietysti hämmentyy kyllä niin. Meneekö se niinku alaspäin vai? Koitan. Se nousee ylös. Noniin. Ei se meni niin. Olisiko tohon joku semmonen niinku vähän semmoista ilmettä tai jotain? Mitäs siinä nyt on? Kato, kun sehän oikeesti nyt lähtää maailmanvalloitukseen. Voisiko siinä aluksi olla sillä jotain niinku vähän peukkua, että... Tarviihan siinä sarjasta olla maailmanlaajuinen konsultointi- ja suunnitteluyhtiö, niin ei sen vaan siinä pyöri tyynesti. Niin, olisiko se ollut näin? Otetaan tää vielä kerran, että meillä on enää se yksi kuva ottamatta. Joo, enää vaan. Niin. Se oli vaan se seisominen. Niin ja meistä se stiilikuva. Niin tätä tarvinnut tähän. Ei. Mitä parkistillia mitä? Eikö nyt olisi pelkästään sama juttu kuin jää paikalle ei ole. Viis tossa vai? Katsot vähän sinne noin ja napsku siitä päälle. Nyt lähtee. Jatka vaan. Loistavaa. Mulla se oli siinä.